Niin. Niilo löyski ihan itse kalaa. Pikkasen aikaa luotas tässä. Iskä toki vähän auttaa tässä lain mukaan. Niilo löysi kalaa, asemoi veneen. Laittoi keuliksen toimimaan, suuntaa. Nyt tulee kalaa. Ja sieltä Niilo ottaa. Näin ne vaan. Vitosluokkalaiset hoitaa itse jo tän. Iskä voi täällä naatiskella. Onko hauki? Otetaanko haavi? Mitä? Otetaan vaan. No otetaan tosta haavi. Vielä olisi 15 sekuntia aikaa, jos haluat minuuttia. On se aika iso. Mikä fiilis? Ihan hyvä. Itse täysin yksinään livetetty kala.